No. Varkaus, ahistaako? Eikö ahista? Me ollaan Joensuusta kotosi ja muistan silloin joskus 90-luvun alussa ahisti ihan saatanasti koko ajan. Mikäs täällä Varkaudessa silloin oli meininki? Ettehän täällä ole syntynyt vielä silloin. Joka tapauksessa seuraava biisi on kummunut täysin ahistuksessa. Me ollaan ahistukselle paljon velkaa ja pidetään koko ajan huoli siitä, että aina silloin teillä ahistaa niin saatanasti, että taas tulee lisää hyviä biisejä. Otetaan tähän seuraavaan ahistukselle. Tai itse asiassa tää on se valo, mikä tulee sen jälkeen, kun se ahistuksen saa purettua näihin perkeleen biiseihin ja se valo sitten tulee sen jälkeen. Otetaan tästä se valo. Sopiiko? Nyt ollaan hetki hiljaa. Mä saan sanat koottua tänne, että rupee vetää ihan palturiin. Tää seuraava biisi on Varkaudelle. Alan juoksuhiekka, seison paikallani. Pää taivasta tavoittelee. Joku sanoilla heittää, haluaisi tilalleni. Hikisiin saapaisi, tytöltä saa katse, se ohtaa lämpöä. Juuri sitä nyt tarvitsee, samoilla aalloilla kai liikutaan, muttei sanota sanakaan. Give me.